Porsche tunnetaan erityisesti legendaarisesta 911 urheiluautostaan, mutta valikoimasta löytyy myös muita mielenkiintoisia vaihtoehtoja. Tänään ajossa meillä on sähköistä voimalinjaa edustavat Macan 4 sekä Taycan 4S Cross Turismo. Macania voisi kuvailla urheilulliseksi katumaasturiksi, kun taas Taycan Cross Turismossa yhdistyvät urheilullinen farmari korotettuun maavaraan. Voimaa näistä autoista ei todellakaan tule puuttuun ja aloitetaan autoihin tutustuminen Macanilla. Lähdetään kiertämään Ahveniston syksyistä rataa. Nykyaikainen digitaalisuus näkyy myöskin täällä sisätiloissa. Yleisilmettä hallitsee isot näytöt. Ja yksi asia, mistä mä erityisesti tykkään, niin tähän keskikonsoliin on jätetty vielä fyysisiä painikkeita esimerkiksi lämpötilan säätöä varten. Kaiken kaikkiaan sisustaa, kun katsoo tarkemmin, niin tästä huokuu laadukkuus. Autosta löytyy adaptiivinen ilmajousitus ja jos mennään tänne ajotilavalikkoon, niin täällä on Offroad-asetus. Se nostaa jousituksen ylöspäin ja siten antaa esimerkiksi huonokuntoiselle mökkitielle vähän lisää maavaraa. Nyt lähdetään kiertämään normiasetuksella tätä rataa rauhaksiin ympäri. Kyseessä on nyt Macan 4 malli. Niin kuin mallinen merkinnästä voi päätellä, niin auto vetää joka nurkasta. Autossa on nettokapasiteetiltaan 95 kWh akusto, 800 volttinen litium-ioni. Maksimiteholla auton akku saadaan ladattua 10–80% noin 21 minuutissa. WLTP-standardin mukaiseen toimintamatkaan vaikuttaa moni asia, kun auto ruvetaan speksaan, esimerkiksi rengastus. Tällä setupilla, miten tämä auto on rakennettu, niin toimintasäteeksi tulee 592 kilometriä. Ohjausta voisi kuvailla täsmällisen tarkaksi. Tänne on jonkin verran jätetty vastetta ohjaukseen. Ja tässä ei oikeastaan missään kohtaa tunni sitä kynnystä, koska on regeneroiva jarrutus, eli jarrutetaan sähkömoottoreilla ja koska otetaan sitten mekaaniset jarrut käyttöön. Voiman tuotto on hyvin luontevaa. Kaasupolkimen tavallaan vaste on hyvin lineaarinen. Tästä pystytään pienillä liikkeellä tarkkaan hienosäätämään just se nopeus, mitä halutaan ajaa. Ja nyt siirretään täältä ajotilamoodista yksi naksu oikealle. Mennään tuohon sporttiajotilaan. Auto on edelleenkin erittäin tukeva, vakaa. Ja nyt kun lähdetään vähän painaa kaasua syvemmälle, niin voima tulee todella luontevan tuntuisesti. Se ei tule yhdellä terävällä repäsevällä iskulla, vaan vetää sitkeästi kuin kuminauha. Nyt on saatu tuntumaan vähän Macanista, niin siirrytään sitten astetta sporttisempaan, eli mennään sitten tonne Taycan 4S Cross Turismon puikkoihin. Taycanissa on mielenkiintoinen lisämauste. Oven kahvasta kun napataan kiinni, ilmajousitus nostaa autoon ylöspäin, jolloin auton on huomattavasti helpompi mennä sisälle. Myös täällä Taycanissa on hyvin digitaalinen sisäilme. Ehkä suurimpana erona keskikonsolista löytyy nyt sitten kosketuspaneeli, mistä hoidetaan esimerkiksi kaikkia ilmastoinnin säätöjä. Mutta samoin niin kuin muissakin Porsche-malleissa, niin ajoasentoa varten täällä on kyllä esimerkilliset säätövarat. Tässä on todella mukava, tukeva istua penkissä ja samoin myöskin korkea laatu näkyy kaikissa näissä sisustan yksityiskohdissa. Myös tässä Taycanissa on 800 voltin litium-ioni-akusto, nettokapasiteetiltaan 97 kWh ja järjestelmä tukee 320 kW pikalatausta, jolloin auto pystytään lataamaan 10–80% noin 18 minuutissa. WLTP-standardin mukaisesti mitattu toimintamatka tälle yksilölle on 583 kilometriä. Paperien valossa tästä paketista löytyy kyllä aika reippaasti voimaa, 598 hevosvoimaa ja 710 Nm vääntöä. Vaikka voimaa on noinkin paljon, niin tähän on löydetty hyvä kompromissi, mukavuutta, mutta myöskin sitten täsmällisyyttä ja tarkkuutta. Auton ilmajousituksessa on painotettu urheilullisuutta. Ei ehkä välttämättä kaikesta mukavin jousitus, mutta sopii mun mielestä tämän auton luonteeseen hyvin, koska kyseessä on hyvin urheilullisen oloinen auto, niin tämmöisen saakin olla aika jämäkän oloinen jousitus. Vaihdetaan ajotilamoodiksi sitten sporttipuoli ja katsotaan miltä voima tuntuu. Ja nyt kun avataan kaasua, niin huomataan, että vetosuhde on takapainotteinen. Jousitus on todella jämäkästi tiessä kiinni, auto tuntuu hyvin tasapainoiselta. Ja Porschelle ominaiseen tapaan jarruissa löytyy kyllä tehuja. Niitä ei tarvi ihmetellä, että riittääkö paukut jarruissa.
Vaikka kyseessä onkin yli 2300 kilon auto, näissä nopeissa tilanteissa paino ei tullut ollenkaan niin kovalta. Auto on todella looginen ja tasapainoinen ajettava. No niin, nyt on Porsche ajettu tällä radalla ja täytyy sanoa kaksi hyvin erityyppistä autoa. Taycan Cross Turismo, täysvärinen urheiluauto, mutta monikäyttöisyyttä tuo suuret sisätilat. Macanissa taas istutaan paljon korkeammalla, antaa hyvän näkyvyyden ulospäin, erittäin mukava. Ja näitä autoja yhdistää yksi tekijä, kummassakin autossa säädettävä maavara, eli näillä päästään huonompikin kuntoista mökkitietä.